Ville Maria Pyhäjoen kunnasta vapaa-aikatoimella liikunnanohjaajana. Ja mä oon ylikauppila Riikka ja myöskin täällä Pyhäjoen kunnalla vapaa-aikaohjaajana. Me ollaan torstaina lähdössä nyt sinne Helsinkiin Fennovoiman tapahtumaan esittelemään vähän, että mitä täällä Pyhäjoella oikein tapahtuu ja miksi täällä on hyvä asua. Meillä on vähän pakkailut tuolla sisällä kesken, niin lähdetäänkö laittaa kamat kasaan? Lähdetään. Vene. Rollapit. Joo. Done. Käytiin Maikin kanssa tuossa kahvilla vähän ideoimassa sitä, että miten me se Fennovoiman esitys toteutetaan, ja hyvinkin saatiin ideoita siihen liittyen. Joo, lukiolaisilla on sellainen NY-yritys, joka me haluttaisiin ottaa tähän suunnitteluhommaan mukaan, ja toivotaan, että lähtee. Kyllä. Mä äsken soitin yhdelle porukan tyypeistä Juliukselle ja sovittiin, että mennään käymään seuraavaksi lukiolla ja mietitään yhdessä, että miten me lähtee viemään tätä asiaa sitten eteenpäin. Lähti. Yes. Jes, eli me ollaan lähdössä silloin 17.5. sinne Helsinkiin Fennovoiman tapahtumaan. Ja me on mietitty, että kuvattaisiin semmonen esittelyvideo Pyhäjoesta. Eli semmonen ihan rento, hyvän mielen setti, missä kuvailisitte eri paikkoja, mitä täällä Pyhäjoella on. Haastattelisitte ihmisiä ja kyselisitte niiltä, että mikä täällä on Jees-juttu ja mitä niin kuin itsekin haluaisitte, että pitäisi tietää Pyhäjoesta. Eli meillä on tehty tämmönen, tää on siis purje. You can see. Tähän purjeeseen, niin jos voisitte kerätä siinä samalla kun teette sitä videota, niin niiltä haastateltavilta hyviä asioita Pyhäjoesta. Vähän niin kuin tämmönen tervetuliaisvene viedään sitten mukana sinne Helsinkiin. Paniikki. Mua ainakin helpottaa se, että kun on joku mukana lentämässä. Jos mä lennän yksin, niin silloin mulla on semmonen niinku haistus. Mut sitten kun joku kenen kanssa pystyy puhumaan, niin se niinku purkaa sitä jännitystä siitä lentämisestä. Joo, olisiko se taksi? Otetaan taksi sinne. Sinne Fennovoiman. Tuollahan on niitä isoja taksia. Me ollaan nyt täällä Salmisaaren aukiolla. Ollaan tässä Fennovoiman pääkonttorin luona ja lähdetään kohta tuonne sisälle katselemaan, että onko meidän tavarat tullut, mitä silloin maanantaina pakkailtiin. Moikka. Eli Kaplariikka. Mitä se mitta? Terve. Pisillä Maria, terve. Teidän no, paikka löytyy tosta yes, tilasta täältä oikealta. Voi vitsi, teillä näyttää kyllä pöytä tosi hyvältä. Mä oon itse sieltä Oulusta kotoisin, niin saa nähdä mihin kuntaan sitä sinne sitten muuttaa. Kun... Okei, no niin. Pääsee taas. Pääsee takaisin pohjoisen tytöksi. Kyllä. Ollaan saatu tää pöytä jonkunlaiselle mallille. Kyllä. Meillä on tää meidän ihana vene täällä, mitä nähtiin jo siellä Pyhäjoella, minne ihmiset on kirjoittanut terveisiään. Ja pojat tuolla takana laittelee noita sitten lahjakasseja. Ja... Eli ihan hyvältä alkaa näyttää tää tilanne. Laitanko päälle? Joo, laitetaan.
mä kerron eka omaa tarinani siitä, että miten mun polku on päätynyt Pyhäjoelle. Ja joskus heiteltiin vitsillä toisillemme, että pitäisikö muuttaa takaisin Pyhäjoelle ja rakentaa sinne taloon. Ja nyt kun mä oon vuoden verran ollut sitten pyhäjokinen, niin mun mielestä parasta Pyhäjoella on se, että meillä on tosi hyviä liikuntamahdollisuuksia. Harrastuksiin pääsee, luonto on lähellä ja se on mulle ehkä kaikista se tärkeä juttu, se luonto. Ja sitten se, että ihmiset on avuliaita, ystävällisiä, ne haluaa oikeasti auttaa sua sun ongelmissasi. Oon asunut Helsingissä ja Tampereella ja silti vain se veri vetää sinne Pyhäjoen koskien kuohujen ääreen. Mulle se Pyhäjoki on sellainen niin kuin kiireetön paikka olla ja asua. Kiitoksia. Tässä oli meidän esitys. Jos teillä on jotakin kysyttävää, niin meidät löytää sieltä meidän pisteeltä tuolta yläkerrasta. Hyvinhän se meni. Selvittiin hengissä. Jee! No niin, se olisi päivä nyt pulkassa. Oli rankka, mutta tosi mukava päivä. Mukavasti kävi porukkaa ständellä ja eikö se esityskin mennyt aika kivasti? Jes, mutta eiköhän me olla valmiita lähtemään kotiin ja kiitti kaikilla, ketkä kävi meidän ständillä ja nähdään jatkossa. Nähdään Pyhäjoella. Moi moi! Moi moi! Tee nyt se hyppy. Nyt. Se on vaikeampi tonne puolelle. Sä helpommin tänne puolelle.